kumpi saa vetää sormesta, kumpi saa vetää sormesta, kumpi saa vetää sormesta. Piirtyy niin. Oi. Taisi näitä pumpata. Todennäköisesti. Letkut menee tonne kaupassa. Ai kun niin siinä. Yhtä aikaa ko. En tiedä. Tässä niinku tekee sen. Mitä se auttais, se hyppäät sen päähän? Ei kun sehän päästää ne... Oho! Niin just! Nää viisor, sieltä tuli koukko. Tunne. Ai niin tuo. Päästkö sinä siitä sen? Pääsen, jos en hyppää päin helvettiin. Pääsinkö minä tästä sen? En. Ei sinne tuota pitää, pitää käyttää tuota... Ei nyt se lähti helvettiin. Ai joo, kun mä tulin pois. Eli sinun pitää hypätä tuo... sieltä varmaan tän päälle tai johonkin. Joo, ja niin. Näin. Onko... No, on. Se lähtee kyllä ihan eri suuntaan se. No minä hyppän. Olisiko tästä päässyt... No. Se heiluu ihan miten sattu. Mitäs tää tekee? What does this do? Se täyttää muuten tälle puolelle. Jos mä saan, eikö pitääkö mun sitten... Joo, sun pitää täyttää, mä otan ton koukun tuolta. Eikö pitäis mä saan sen koukun? Eikö sun pitäis toinen tänne? Joo. Sitten kautuu. Noniin. Jee. Yeah. Oliko yhtään pieru ääntä estossa? Olen vähän petty. Tuli sääkö pien, kun mä aikaan rankoit. Taas kuulin väärin. Ui, pallomereessä on mukavaa. Oho, paitsi niin kauan kuin hai tulee syömään. Jumalaa, jätkä löyti omat rummat. Mitä voi jää soittaa? Tyts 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 tyts. Noi suora latti. Hyvä en kuullu ne oli tuo Virveli vai Tomi vai mikä tuo oli. Mitäs tää tuli? Olemme veressä kun mä en jää. Oho. Spin. Tuossa käy huonosti. Jump 3 times. Okei. Okay. Jee. No niin, siellä on joku venttiili. Spin. Spin that shit, no niin. Onko sielläkin pula? Oh. Joo. Tää nää tekee. Loppuna palloja. No niin. Oh, näkö oli juoksemassa jo ruudun toiselle puolelle juonta. What's this? Pääseekö sitä mukaan? Eikö tossa tommonen? Ui, päästäänkö piirtämään? Yes. Mäkin jo piirtin jotain. It's nice to have limitations. What about creativity being stifled and all that, huh? Kids can't do much with two knobs. You'd be surprised. Yes, I'm the last. To learn to use what you have to make something great. Tää on tämmöstä, kato, psykologista yhteispiirtämistä. Mitä ikinä me halutaan sieluillamme näyttää sille. No. Tosi hieno. Tosi hieno oli, hei. Eikö saa resetoja tuossa? Ei, levitti. Hetkinen, meneekö me jotakaan? Ei kun... Oho, noin. Katsotaan, sun tulee koko... Mikä tämä oli? Joku arvostelu sanoi, että täällä olisi jotain samoja juttuja kuin mitä mökin on Suomessa käyty. Tämä ainakin. Mulla oli tämä, millä oli niin pieni. Entäs sitä piti jotain hampaita repiä irti?
Eikö painaa, että jossain hampassa on, että se pistää noin suutkin. Ai niin, se puraa sua käteen. Ui, kun liikutte. Kato, kun mä tänään säästöpossuun täyteen, kun liikutte. Tästä tulee varmaan joku superpalkinto, kun työntää kaikki näitä. Hei, kilpailu. Onks tämä? Batting team. Kato, kun se tuli onnellinen tästä possusta. Ui, tämmönen kirja. Mä en just tämmöstä kirjaa lue. Mä siinä. Hei, May! Come here! Onks se kuu? Täh. Siinä on varmaan joku. Hit your ball to score points. Left seat, swing bat. Nyt mun taas naamat mä saa lämpöistä. Onko nopeuskisää vai joku muu kisa? Miks mä osun tuohon? Yes! Oh fuck. Tää ois pikku kaleeksi päässä, on varmaan vielä vähän parempi. Ei hitto. Ei! Et tee tommosta suoraa kyllä. Ei vitsi! Ei! Minä aloin ohi! Pörkönen! Vittu, kun ensimmäistä kertaa lähellä, että tekis mieli ottaa revanssi, mutta ei. Mä puran raivoniin näihin virusolentoon. Tai vaan sun poja olisi kuin mun pikkupeli. Noita ammeja ja olohuone täynnä. Ei enää yhtään tollaista. Hei, täällä on jotain herkkuja. Missä se on? Fidget spinner. Spinners, I bought Rose. Let's try him out. Really? They only spin, you know. Okay, fidget spinners. Real world, yes. Oh. In this world, they could come in handy. Not worth a try. Yeah. Ui, hold to launch. Kato! Oho, se ei lennä ihan loputtomasti. Ei näköi. Täällä joku hanaa. Taidon tästä toin. Kymmeniä asioita, mitä pitää katsoa. Ai, siellä oli vielä toi. Missä on neljäs? Nyt kaikki hävisi. Ai, nyt tänne pääsee. No kyllä, nyt on popcornia ja hattaraa ja hässäkkää. On pulinnaa vielä. Mitä näetkin? Ei mitään. Tää me tehdään. Glad you like it. A lot of it was made by Rose. Oh shit. Kun vedin ton. Oh. Tee jätkä tuli sieltä. Painoa eilen. Perkele. Oliks tää kisa? Eikä ollu ihan hiljaa tästä edellisestä kapailusta ajasta. Mä pitää tulla.
Kato, kun mä etsin vähän. Vettää Bridge Springerilla. Oh, kato, käteen. Hetkinen. Saanko sitä rämpyttää vai panna pois? Rämpy. No totta kai. Nähän mitä käytä. Siellä se. Oh, rämpyti vieläkin. Mitä vieläkin rämpytit? Enkä nyt mennä. Ei jumas, Vader. No niin. Crazy in here. It's just an illusion. That's how life's supposed to work. Illusion. I'm about to throw up in here. For real. Relax. Don't let your brain fool you. Tuntuu pahalle, eikä huvita yhtään tehdä tätä kyllä montaa kertaa. Tää meni johonkin ihan muualle. Uhuh. En tiedä mitä sanoo. Ja sitten. Näkyy mä tosille. Ei ollu. Tämähän nää tekee nää systeemit. Onks täällä tietyn värisiä? Tuppasit kato siihen, että tiku tähän. Miten voi tippua jostain välistä, mitä ei ole minä edes oo siinä? Niinpä. Eiku tää ei pysy tässä. What? Joo, mä luistan. Pitääks tää tehdä jotain muuta? No joo, täällä pitää yhdistää näköjään vielä yksi tämän. Siinä meni jo. Oikeelle. Oikeelle. Siihen. Siihen. Se oli ihan eri väri. Oliko se juostossa eri värin? Tai siis kun nimenomaan nää siniset. Mä en jaksa selittää. Hei, mennään eteenpäin. No niin, ja sit ohjataan niinku yhtä aika kahta niinkö. Tänne. Näin. Ja sitten sä meet sinne niinku ylöspäin, on ne siniset. Se molemmin puolin on siniset, yksi sininen tuolla ylhäällä. Että saadaan jatkuva vanaa tästä näin. Ai niin, no tuolle vantilla. Juu! Hyi helvetti, mitä nyt? Finally, juu, varmasti. Tästä kääntää johonkin tiettyyn kohtaan. Silleen, että mä pääsen hyppäämään. Käännä. Stop. Joo, kun mä osaan hypätä. Noniin, minä teen jotain. Ja what does this do? Eikö sun kannattaa jättää? Siis sähän pääsit itekin tänne, kun jätät sen vaan paikan. Se pyörii takaisin. Pitääks tää yhdistää tonne? Eikö ei se yltä tonne? Meneekö se yli? Pitääks sun kerätä siihen vasta? No. Mitähän tää mun juttu tekee? Ei, että se kerkee mitään tässä. Mitä tää mun... Aivan. Mitäs tää teki? Siihen tuli semmo. Päästä kiipeämään sitä. Olikin.
toivottavasti johonkin. Okei, sä teit jotain sitten. Tu keltainen liikkuu sen ulkopuolella. Joo, se oli äsken just hyvä. Ei. Ei, mitä sä teet? Vittu, jos pitää tehdä alusta tämä. Minä olen, että oli hauska juttu. Digi happy. No niin. No en tee enää. Älä pelle. Ai, ai, ai. Sitten kun ollaan tulla ihan ylhäällä, niin vielä kerran. Missä se tuli se kohta? Siinä. Mitäs älä tipu, pitääks sut kääntää johonkin muuhun? Pysyt sä sinne, jos pyörit. Joo, enkö? Josi. Jee. Yeah. Noni, ollaan molemmat. Pystyt mä päästään irti? Pystyt varmaan, sehän pyörii tässä varmaan vaan nätisti. Pysähtyykö se ikinä? Pysähtyy. Älä tipuutte. Oho. Uhuh. Onneksi ei ollut tänä iltana ole enempää aikaa vääntää, että rupeaa nimittäin vähän menemään tässä. Seilämät salmuu. Nyt kun mä sen linnalle tuin. Oh, you're a doll, Cody. You've nothing to throw up. Tätkä, onks se mitään samaa? That's clay. Oh, it's weird. Doesn't smell. Oh, look. There she is, the elephant. How on earth do we get up there? Tosi lähellä jo he. Näkkä, että vielä on vähän juttu. Ui, linna tulee kahdetaan, kun on Super Mario 3 linnakamaa. Really? And that thing right over there, that'll take us straight there. You're sure? Yes, I am sure. Would you just trust me? Rosinalla lähetän paino. Sanoisin, että teetään kyllä kuule cliffhangeri tähän kohtaan. Ketä mä haan täältä? Tää on muuten varmaan kaikki. Seuraavassa osassa lähdetään selvittämään tätä vyyhtiä. Kiitos. Toivottavasti nähdään vielä seuraavassa osassa. Tämä oli mindfuck. Tämä riittää nyt. Kiitos. Moi.